Moona täällä, moikka! Tällä kertaa mä ajattelin tehdä videopostausta siitä, että miten saavuttaa omat tavoitteet. Ja mä annan 6 työkalua, pieniä juttuja, jotka mä oon kokenut itse tosi hyödyllisiksi ja tärkeiksi mun elämässä. Elikkä number one. Kiitollisuuspäiväkirja ja kiitollisuuskävelyt. Tää on ihan super iso ja merkittävä työväline, mitä mä oon käyttänyt jo aika pitkään. Etenkin noin kiitollisuuspäiväkirjan pitämiset on ollut todella, todella hyviä. Kiitollisuuspäiväkirja on itsessään tosi yksinkertainen juttu. Illalla ennen kuin menet nukkuu, kirjoita vähintään 3 asiaa, josta sä sen päivän aikana oot ollut kiitollinen. Koska helposti ennen nukkua menoa jää murehtia asioita, tekemättömiä juttuja, ja sä pellot niitä mielessä. Kun sä käännät sen toisinpäin ja käyt päivän ihanat jutut läpi, sulla on paljon raukeampi ja hyvempi fiilis mennä maate ja ottaa nukka kohti uutta päivää. Ja toi kiitollisuuskävely on ihan sama, mutta meet rauhalliselle ihanalle kävelylle, saat samaan aikaan liikuntaa, käyt mielessäsi tai sun kaverin kanssa tai vaikka poikaystävän kanssa, mitä tehdään Eetun kanssa. Mennään kävelylle ja yhdessä mietitään asioita, mistä me saadaan olla kiitollisia. Mietitään asioita, mistä me saadaan olla kiitollisia just nyt. Mitä meillä on ympärillä, mistä me saadaan olla kiitollisia. Ja me ollaan myös kiitollisia asioista, joita me halutaan tulevaisuudessa. Esimerkiksi, jos joku haluaa toimivan bisneksen, voi sanoa, että mä oon kiitollinen, että mulla on toimiva bisnes. Vaikka sitä ei vielä olisi, mutta voi toistaa sitä mantraa mielessään ja olla kiitollinen siitä jo ennen kuin sitä ei ole tapahtunut. Niin se on sellainen pieni siemen, mikä kylväytyy sinne universumiin ja on tapana toteutua sitten seuraavana. Tee aarekartta unelmista ja haaveista. Ja tässä mulla on nyt oma. Tässä on vähän K18-settiä kyllä mukana. Ei kai se mitään haittaa. Aarekarttoja mä teen säännöllisin väliöön. 2-3 kertaa vuodessa. Pidä se jossain näkyvillä. Koska kun sä pidät se jossain hyvässä näkyvällä paikkaa, ne asiat iskostuu sun päähän huomaamatta. Ja ne menee sun alitajuntaan. Niillä asioilla on myös tapana toteutua. Eli jos sä haaveilet, että sä oot fyysisesti tosi hyvässä kunnossa, sä haluat olla terve ja onnellinen, laita sinne kuvia hyvännäköisistä ihmisistä, sun mielestä energisistä ihmisistä, liikunnasta, ruuasta, kaikesta, mikä tuo sulle hyvän fiiliksen just siihen asiaan liittyen. Mulla on esimerkiksi mun omassa aarekartassa tosi paljon nyt kuvia matkustelemisesta, luonnosta, kaupungeista. Mun haave on, että mä pääsen taas uudestaan pian matkaan. Se antaa mulle elämässä niin paljon, että mä haluan päästä uudestaan jälleen matkustaan. Ja mä oon valmis tekemään töitä sen eteen. Ja että mä voin kokea ja nähdä ja elää matkustelun kautta. Ja mä oon edelleen niin kiitollinen siitä, että me saatiin viettää meidän vaihto-opiskeluaika Malesiassa kasvattavimmista kokemuksista ikinä. Mihinkään en vaihtaisi sitä. Sitten 3. Are you ready? Tiedä mitä haluat. Oo spesifi niitten sun haaveitten kanssa. Jos sä mietit vaan, että vitsi, että oo tarkka, mitä sä haluat. Esimerkiksi kun mä sanoin, että mä haluan matkustaa. Mutta tiedä ehkä vähän tarkemmin, mitä mä haluan. Mä haluan matkustaa mahdollisimman monessa kaupungissa. Joo. Mut hei, esimerkiksi mä haluan asua 3 kuukautta Los Angelesissa. Se on mun yksi iso haave. Ja se on tosi konkreettinen. Kun sä teet sitä unelmakarttaa, laita sinne konkreettisia juttuja. Ihan pieniä konkreettisia juttuja. Silloin ne on paljon helpommin saavutettavissa, ne tietyt asiat. Ja muista, älä ajattele, että mä toivon, että mä matkustan, vaan sano, että mä matkustan. Elä nyt jo siinä, vaikka sulle ei välttämättä ole, mullakaan ei tällä hetkellä ole mahdollisuutta matkustaa. Meidän elämäntilanne on sellainen, että me ei voida nyt mennä samanlain. Me oltiin just 1,5 vuotta reissattu. Mä oon kiitollinen siitä, mutta nyt meidän pitää olla paikoilla vähän aikaa. Mä en silti sano, että mä toivon, että mä joskus voisin vielä matkustaa, vaan mä tiedän, että mä voin vielä matkustaa. Kaikki ei tapahdu nyt heti, mutta silti niitä voi ajatella niin, että mä tuun ne saavuttaa ja saamaan. 4. Usko itseäsi. Tää on ihan hirveän tärkeä. Älä anna muitten lannistaa sun haaveita ja sun tavoitteita tosi usein. Meillä on tosi monella, tai suurimmalla osalle meistä on tosi tärkeet, mitä muut sanoo, varsinkin perhe ja tärkeät ihmiset ympärillä. Se on ok pyytää jeesiä ja pyytää
palautetta, mielipiteitä, mutta kaikkein tärkeintä on, että sä meet sen oman intohimon mukana. Silloin sä pystyt antaa maailmalle ja kaikille kaikkein eniten itsestäsi, kun sä teet sitä, mitä sä rakastat tehdä. Se intohimo näkyy kauas. Number 5! Et elämä ei ole vaan sitä saamista, vaan elämä on antamista. Oikeasti, tää on tosi tärkeä. Ei oo vaan minä, on me. Vaikka mä äsken puhuin sitä, että kuuntele itseäsi sitä omaa intohimoa, niin joo, sen oman itsesi kautta täytyy tehdä ne kaikki jutut, mutta oon valmis antaa muille, koska kukaan ei ole täällä yksin. Sä onnistut toku varmasti, kun sä muistat auttaa muita, olla muille ystävällinen. Aina se, mitä sä annat, sä saat sen paljon isommin takaisin. Tää on yksi isoimmista jutuista, mitä mä oon itse oikeasti konkreettisesti huomannut todella pitkään. Mitä enemmän mä autan muita, sen onnellisempi mä itse oon. Mitä enemmän mä pystyn antaa muille, sen onnellisempi mä itse oon. Ja sen tarkemmin mä huomaan, että ei se, miten paljon mä saan merkkaa, vaan se, miten paljon mä pystyn ympärille antamaan. Hyvän kiertää aina. Tee yksi hyvä päivä, työpäivä. Mielestäni se on niin hyvä, että yksi päivä hyvä työ tehty. Se on niin hyvä sanota oikeasti. Ota tavoitteeksi, että sä teet joka päivä jotain hyvää ja annat jollekin. Aina ei sen tarvi olla rahaa. Ei meillä kaikki tarvi olla mahdollisuus antaa hyvän tekeväisyyteen isoja summia rahaa. Pienikin summa kuukaudessa riittää, mutta jos se ei ole rahaa, niin sä voit antaa sun aikaa. Sä voit antaa sun hymyn. Kaupungin, sä huomaat, että joku on surullinen, kato hymyile. Sä voit tehdä oikeasti niin pienillä jutuilla ihmeitä aikaan, ja se tulee takaisin. Ja sä tulet saavuttaa sun omia tavoitteita sen kautta, että sä autat muita. Viimeinen on do it now. Oikeasti. Huomenna mä mietin asiaa, mä funderaan, en mä tiedä uskallaks mä. Nää kaikki, ne on aivan varmasti meidän jokaisen päässä joskus. Mut oikeesti uskalla, tee nyt. Just nyt. Tartu niihin asioihin. Älä mieti liikaa, tee. Harvemmin tulee harmiteltu sitä, mitä teki. Usein harmittaa se, mitä jätti tekemättä. Se, millainen energia meillä on, mitä me näytetään ulospäin, niin se heijastuu meihin itseemme takaisin. Mä toivon, että näistä oli teille jotain vinkkiä. Mä oon ihan super iloinen, jos te peukutatte ja laitatte subscribea, mikäli te tykkäsitte tästä videosta. Mä teen ehdottomasti näitä lisää, mikäli teillä on fiilis, että jotakin vastaavanlaista voisi kaivata. Jos teille tulee spesifejä ideoita, mistä tehdään videoita, laittakaa ideoita tulee. Mä otan tosi mielelläni palautetta ja kommentteja vastaan. Mä oon erittäin kiitollinen, että katsoitte tämän videon. Ihanaa päivää teille ja paljon haleja ja pusuja.